Haluatko sä tehdä vaikutuksen sun kaveriin, joka tykkää kelloista? Tässä on 10, mutta mä aion sanoa 5 erittäin hyvää vaihtoehtoa kellotuvan valikoimasta. Sen mä haluan sanoa alkuun, että historia ja vintage on aina ollut herkkua ja tulee aina olemaan. Viidentenä meillä on Tag Heuerin Monaco. Tää esiteltiin vuonna 1969 ja sitä tuotetaan edelleen. Ja tää ei tule ikinä lähtemään muodista. Joten, jos sä tykkäät seurata formulaa, äkkiä kellotupa.fi auki ennen kuin tää lähtee. Neljäntenä meillä on Omega Speedmaster 57 The Clooney Watch, joka oli oikeastaan George Clooneyn uusimmassa leffassa J. Kelly, hänen ranteessa. Mun mielestä koko kellomaailman legendaarisin historia on Omegan Speedmaster-mallilla. Kannattaa tsekata sen historia. Kolmantena meillä on Panerai, johon meikä on lämmennyt ihan hitosti. Tää on tunnettu sekä arvostettu brändi, mutta mielipiteitä jakava. Tää tekee ihan omaa juttuunsa. Italialainen brändi, joka teki Italian merijalkaväelle kelloja. Nykyään muuttanut Sveitsiin, eli tekee nykyään sveitsiläisiä kelloja. Meiltä löytyy nyt valikoimasta tää valkotaulunen Panerai Radiomir 655, 42 millisenä. Tää on ihan kaunotar. Toisena meillä on Cartierin Tank Louise, joka ei esittelyjä kaipaa. Omia makunystyröitä hivelee aika paljon tää 18 karaatin kultakoppa. Ja mun mielestä mitä yksinkertaisempi tankki, sen parempi. Jos te tällaiseen päädytte, niin mä suosittelen aika vahvasti siistikuntosta, mikä ei oo ottanut mitään osumaa, kuten tämä. Mun kädestä nyt löytyy yksilö, joka on ostettu 1990 Hämeenlinnasta. Tällä on ollut ymmärtääkseni yksi omistaja vaan. Tästä löytyy jopa ostokuitti markkoina. Tää malli sopii myös naisille aika täydellisesti. Tää on just se Pinterest-kello, mitä sä oot nähnyt ihan kaikkialla. Ja sit viimeisenä, mutta ensimmäisenä, minkä mä valitsisin, on Rolex Daytona, jota ei tämmöisellä setillä kauheasti löydä. Mulla on tässä kädessä vaikeammin löydettävä Rolex Daytona teräskultaisena vuodelta 2004. Tää on myös complete set, ihan ostokuittia myöden. Siitä löytää champagne-taulun sekä timanttiindeksit. Tää on sinänsä aika näyttävä kello, mutta ihan sairaan päheä, kun pääsee ihan omin silmin näkemään. Ja tää on myös huollettu. Tää menee jo keräilijän yksilöstä, eli collector's piece, koska täällä on ihan huikea setti. Kunto on ihan erittäin siisti, huollettu, kiillottamaton. Mitä muuta toivoo? No, muista tsekata kellotupa.fi ennen kuin nämä yksilöt lähtee. Ehkä ensi videossa esittelen nämä loput 5.